No niin, nyt meillä on tullut vähän enemmän näitä paketteja. Tässä on yksi paketti, toinen paketti, täällä on vähän posti kohdellut kaltoin. Saas nähdä, onko mitään muuten kadonnut. Täällä on suora läpivienti tänne ja siinä on sitten kolmas paketti ja ihan älyttömiä paketin määriä täällä meillä on. Ja lähdetään nyt liikenteeseen. Tässä lukee kahdessa työkaluja ja tässä lukee sitten, että täällä olisi retkeilytarve, eli retkeilytarvekin. Lähetään nyt tästä liikenteeseen. Tämä oli muistaakseni se, mitä piti ottaa todella varovasti. Tämä on tämän näistä varmaan painavia. Otetaan mattopuukosta nyt ihan tämä terä sitten pienimmilleen tosta ja katsotaan mikä tämä aukee. Tämä on varustelekan laatikko ainakin, että katsotaan. Tää nyt varovasti avattavaa on just tää se paketti. Ei meillä onneksi käynyt mitään. Hyvä. Jaha. Niin. Tästä se lähtee sitten. Oho. Joo. Tässä äsken just säilykkeestä kun puhuttiin, tää nyt on täynnä. Tässä on kulkaas ranskalaista sipulikeittoa. Sitten on italian pataa. Toi on hyvä. On vai? Oh. Oot maistanut? Joo, jauhelihalva joukko. Italian pataa on 1-2. Nakkipataa löytyy. Oho, täällä on nyt vaikka sun mitä. Mä en tiedä, toivottavasti mä nyt akku ei lopu kesken. Tässä saattaa tulla aika pitkä video. Elikkä nakkipataa ja ranskalaista sipulikeittoa on täällä. Kiitoksia. Näitä on muuten tullut syötyäkin. Mitäs tää on? Tää on joku lämmin kuppi. Kantarelli. Nyt opetellaan sieniä sitten maistamaan. Tää olisi muuten, en osaa sanoa onko hyvä tässä kohtaa, kun mä en ole sieniä syönyt, mutta nyt tos mietin, että olisi korkea aika opetella sieniä syömään, että saisi keräillä. Näitä täällä riittää kuuletta. Mä kyllä kantarelli on paras. Niin. Niitä kun löytyisi vielä. Sitten täällä on näköjään, täällä on tonnikala. Jaha, tää näyttää vähän ananakselta, tonnikalaa. Näissä. Chili. Jaa, tää on chili tonnikalaa kastikkeessa. Joo, vaikuttaa aika mielenkiintoiselta. Täällä on meksikolaisittain tonnikalaa löytyy. Sitten on lisää tonnikalaa chili. Toi on ihan uutta, mä en ole mielestäni maistanut. Lisää chili. Nää menee kyllä makaronia sijassa. Jaha, sitten otetaan vielä tästä. Täällä on nakkipatoja. Nää on varmaan ihan pirun hyviä. En oo kattanut ennen tämmöstä jalostajia näitä tälleen syökkää. Ne on hyviä. Ihan varmasti. Oikee. Jaha. Sitten lähdetään kenkäliikenteeseen. Tässä on nyt sitten niinku kenkiä. Jalaksen kengät. Kato perkele. Täällä on enemmän. Oho. Täällä on ihan kunnolla kenkiä. Täällä on otetaan tästä vielä. Tässä on näköjään. Mitä tää on? Tää on jotain. Makrillivilettä. Kalaa. Okei, joo. No niin joo. Joo, oikein mahtavaa. Säilyy ainakin. Kylmiähän nää tuntuu. Jaha. No niin, tässä on siis ensimmäiset kengät. Nauhat on täällä alla. Nää on ihan jalaksen kuule. Noin työkenkiä. Niin. Voi että sentään nyt on. Ja täällä on kaikki, että reikiä, ettei hikoli ja muuta. Niin erittäin mahtavaa. Eiku? Joo, jalaksen kengät. Ja täällä on sitten onks nää samanlaisia? Taitaa olla. 4-2. Joo. Mahtuuko sun jalakka? Kyllä ne pitäis mahtua. Nippa nappa. No on ihan samanlaisia. Näitä on vähän näköjään enemmän sitten tullut. Onks nää nyt sit joo, täällä on kato ihan rautakärki. Ihan. Nää vois olla ehkä mastoa ihan hyviä työkenkiä muuten. En tiedä minkä takia näitä on sitten enemmän, mut se kyllä niitä töiltä. Jaha, sitten täältä. No sitä varrelliset. No niin. No ihan talvella niin, hyvät. Niin, nimenomaan kyllä, justiinsa. Ei tule lumikenkää tai sukka. No ei tule kyllä lumikenkää. Tää on kyllä aika joo, kyllä. On meinaa kenkiä. Kyllä hyvät kengät on. Tässäkin on turva. Näin. Näissä kaikissa. Nää on pirun hyviä kenkiä kyllä. Mä oon aikaisempia mitä käyttöön, mitä tuli myös tämmöset turvakengät, on ollut hyvät. Ei ole liukkaat mitenkään. Näistä en tiedä, nämä on aika nämä on liukkaan näköiset. Ei oo, kun on tommosen kunnan. Niin kun näissä on kunnat. Nee.
Niin, niin. On meillä nyt kuulkaas. Nyt on kenkiä. Sitten täällä on. Täällä on sitten? Täällä on jotain armeijaa tai näitä. Mitä tää on? Tää on pastaa jotain. Joku ateria. Joku ateria se on. Joku ateria. Joo. Näitä on täällä. Expedional meal. Kyllä. Joo. Näitä. Saadaan kuulkaas tota. Nää on retkelle hyviä meinaa, jos lähtee just jonnekin vaeltamaan tai muuta. Niin tämmösiä vaan ei vie tilaa tämmösetkään. Ja näissä ei nää nyt kummosia ole syvä, mutta että, tässä on perunaa, naudanlihaa ja bearnaise kastiketta. Näköjään. Joo. Ei vie tilaa. Ja ihan hyvin. Hyvin. Sitten täällä on joku mielenkiintoinen purkki. Jaha. Täällä on sit joku. Joku tuota vielä. Miltek. Se on varmaan, onko se tuota kenkävahaa? Uskaltaako sen avata? Saattaa olla joo. Siitä linkusta väännä. Linkusta väännä? Niin, just siitä. Ylöspäin alaspäin. Saa vaan sen purkki. Kato vaan. Joo. Tää on kenkävahaa. Joo. Kyllä. Nämme. Sä oot kengät lankattu. Joo, joo, kyllä. Ei muuten ollut kenkävahaa. Ja jos helposti tekee hommia eikä hoio kenkiä, niin menee huonoksi tota. Tää on ihan mahtavaa. Joo. Okei. Okay. Tästä nyt menee kiinni. Otas. Mä nostan linkku takaisin suoraan. No. Sitten vaan alas. No niin. Aivan mahtavaa kyllä. Nyt on kyllä mastokenkiä on ja työkenkiä. Näitä meinaa menee nyt kenkiä, kun tuossa on pihalla aina tarvii valita monestikin tuota, että kun miettii, että tulee tekemään lumitöitä ja muita, että millä kengillä lähtee. Että reinot ei ole mistään kotoisin ja sitten kun miettii nuo turvakengät, ne on ollut hyvät. Ja sitten mutta sitten niissä turvakengissä, kun niissä on varret, niin niissä menee kauhean pitkään, kun ota vähän alemmas. Niin menee kauhean pitkään, kun ne laittaa kiinni, mutta nämä saattaa olla nopeampi mallista, jos nämä jättää vähän löysemmälle, niin ei muuta kuin laittaa jalkaa vaan tota. Joo, sitten lähdetään katsomaan toista pakettia. Onhan täällä taas. Taas tuli muuten pirun hyvä laatikko. Näitä tarvitaan tossa. Nyt on oikein onnenpäivät, kun on näin hyviä laatikoita. Taas toi tonne. Täällä on sit jotain työkaluja. En tiedä, miten on käynyt. Posti on vähän lämäyttänyt kylkeen jotain. Ammuksia. Katsotaas tuosta, missä meillä on täällä tää meidän. Tämän veikki. Tän varmaan saa avata vähän rohkeammin. Noin. Jaha. Siellä on musta jätesäkki. No niin. Ei selvinnyt vielä yhtään mikä siellä on, mutta. Jaha. No niin, nyt saatiin heti muovipusseja, näitä tarvii aina. Nämä on ihan mahtavia. Ihan mahtavia. Se on varmaan levinnyt. Niin. Jaha. Otas kokonaan tuo. Tää lähtee palamaan kumminkin. Niin. Tuosta vielä. Noin. Jaha. No niin. Joo, tässä on. Oho. Katsos vaan. Sitten katsotaan mitä täältä löytyy oikein. Kaiken näköistä LED-lamppuja on. Peruskannalla E27. Näitä tarvii aina. No. Ihan siis tavan lamppuja. Vielä LED-lamppuja, niin ne on ihan ehdottomasti. Mulla ei muistaakseen ollut edes missään, kun viimeinen meni tuohon mastovaloon. Niin sitten täällä joku. Niin tää on se risukeitin varmaan. Tai sitten sen osa. Lähinnä. Täällä on lisää LED-lamppuja. 6.3-wattisia. Joo, kyllä. Oikein mahtavaa. Katsotaas toi kohta. On taas niin paljon kaikkea, että. Jaha. Taas mysteeripaketti. Joo. On kyllä kaiken näköistä. Oho, täällä on vielä yksi lamppu. Samanlainen. Näköjään sitten roskapönttö. Taitaa olla kuule tuhkaimuri, olisiko? Ei kun joo, se on tuhkapönttö taitaa olla. Niin kun niistä puhuttiin vasta, kato täällä. Onko se kato ihan imuri? Kato, ei, se on vaan joo. Joo,
Niistä puhuttiin justiinsa, tuhkalapio on tässä, että joo, ei saa muovisia käyttää, niin nyt on. Mä katon, joo, katos vaan, täällä on näköjään. Liitetäänkö siinä muriin vai onks vaan ihan? No siinä on joku keiti. Täytyy selvittää, miten tää aukastetaan. Siitä vaan. Nostetaan, no niin. Mitä täältä löytyy? Onks tää tota ihan... Tulitikkuja. Niitä vaikka tänään just ostettiin. Niin. Täällä on ihan samoja. Joo. Joo, tää on varmaan siinä... näitten keittiön osia veikkaisin. Kattiloita. Joo, joo. On meinaa aitoja alkuperäisiä ihan varmasti. Ei ole meinaa ihan tämän vuositella, että täyttä rautaa ja laatua kyllä luulisi löytyvän. Jaha, täällä on sitten pöytävalo selvästi. Tämmönen Airamin Stella ledilampulla varustettu. Anne. Tää on tota niin. Sehän on hyvä pöydälle hyvä. Niin, niin kyllä. Oi että sentään, nyt on taas niin paljon kyllä tavaraa, että ihan on. Jaha, ei, masa ei pelkästään, miukullakin on täällä, eikö ja miuku ei jää yksin. Nää. Jaha, täällä näyttäisi jotain mielenkiintoista olevan täällä. Muuten, joo, viskarssia on kissalle, sitten täältä löytyy. Jaa, nyt vaikea sanoa, että mihinkä nää kuuluu. Kun ei vielä tiedä, mutta tota, tämmösiä. No joo. Nää on, jonkun osiahan nää on. Jonkun osia, se selviää varmasti meille tässä. En tiedä tän videon aikana, mutta tässä ihan tänään. Onhan siellä ja sitten täällä on vielä muovikassi ja... No niin, jos... Joo, elikkä tämmönen yksi no, lampu löytyy vielä. No. Elikkä tuota... Tuhkasankko asianmukainen nyt on. No. Sille on kansi olemassa. Ja tuota niin... Saadaankin heti ottaa, kun mennään saunan, täytyy tyhjentää. Niin, eli heti tulee käyttöön. Heti tulee käyttöön. Tossa on, joo, tossa on tää. Tuo varmaan menee palamaan. Ja sitten on asianmukainen lapio sinne kanssa. Kyllä. Elikkä ihan tota niin, saman tien. Sitten tässä on jotain todella mielenkiintoista. Katsotaan. Mua vähän ihmetyttää. Hyvin pakattu, kun voi sanoa näin no, tällä kertaa, että tässä on vähän vaikea sanoa. Sitten täällä on ihan niin joku granaatin peräosa, mutta täällä on pommi kenties. Joo, täältähän näitä löytyy. No näin. Täällä on kuulkaas. Täällä on kuulkaas. No niin. Noin, hyvä. Tässä on kuulkaas ihan täyttä alumiinia. Joo, en osaa sanoa tosissaan, kun en ole perehtynyt, että minkä tuota tyyppinen tai mallinen tai merkkinen, mutta tota, on tälleen nopeasti katsottuna ihan utopiaa kyllä, mutta niin, täällä on toinen samanlainen. Joo, eli nää on tota ihan tuota niin, toinen taito on vähän eri värinen ehkä, mutta muuten samanlaisia. Näin. Tämmösiä läpi asti meneviä, että sytyttimet puuttuu ja tähän varmaan tänne kierretään just se, mitä se lentää. Että, niin. Onhan näitä. Tää on kyllä hienoja koristeet ehdottomasti saadaan. Näitä meillä alkaa ollakin tossa jo pari kappaletta tän tapasta, niitä mitä aikaisemmin on videossa tullut esille. Nyt on taas samanlaisia. Nämä on kyllä hienoja. Vaikka uunin päällä tai jossain miettii tommosiakin, niin... Nää. Huhhuh, opas näitä. Katsotaan, paljon siellä akkua. On siellä yksi pykälä, 14 niin saa mennä. Mennyt tässä meidän hommassa. Otetaan tota nyt vaikka tosta toi laatikko pohja tosta vielä. Joo, hienoja korista tosiaan tommoset kyllä. Käyttää vaikka sun missä, että otetaan sinne joo. No niin. Monestihan se on video tässä kohtaa jo päättynyt. Suurin kiitoksen jälkeen, mutta nyt sitten vielä jatketaan sen verran. Tässä on tämmönen paketti, että täällä on ilmeisesti polttopuuteline. Siellä on ihan tota niin rautaa, tai mitä nyt onkaan, mutta jotakin metalliseosta ihan kunnolla ainakin se äänestä päätellen. Ja tuota. Joo, ei muuta kuin auki. Katsotaan ihmeessä nyt tässä.
Toivottavasti tätä nyt uskaltaa käsitellä. Kuulis ainakin, kun polttopuoli on tämmöstä, niin... Uskaltaa avata ihan. Näin. Tosta ja... Jaha, joo. No niin, kyllä vähän niinku kuvassa oli, että samalla systeemillä, että täällä on ilmeisesti, tässä on varmaan ne nousevat kaaret, mitä tulee sinne. Joo, paketti on ihan uusi, täysin tuota, että nyt loppuu tilakesti. Nee. Laitetaan ne vaikka tuota niin, vähäksi aikaa tähän. Tohon noinikkaasti. Ja sit katsotaan toi toinen vielä. Täytyy laittaa kasaan joku päivä, että tulee video näistä tarkemmin näistä telineistä ja muista, että et katsotaan näitä sitten tarkemmin, kun nää on kasassa. Ja... Nää on muuten erittäin käteviä just tolleen, niin kuin tässä on varmaan tarkoitettu, että uunin viereen laitetaan polttopuut. Siihen mahtuu, jos se on korkea, niin varmaan aika paljon. Ja tuota, sitten tuota... Siinä on vissiin 3 hyllyä. Niin. Mahtuu puita ja hyvin tota, niin joo, tässä on just tämmönen. Just tämmönen kylläkin tota, niin otetaan tästä auki tää. Tämä. En tiedä mitä täällä on, että... Se on varmaan ne hyllyt. Niin. Mitenkä se on? Äkkiä on tämmöt kasaan. Mitenkä särkki? Hyvin on kyllä pakattu kiitämättä, että pitäisi. Joo, jaha. Katsotaan, että minkälaista. Saadaan tosiaan, jos ei vieraita tai muita yövy meille, niin saadaan tossa uunin vieressä tilaa pitää. Sitten jos tulee vaikka karspa tulee sängyn kanssa, niin sitten joutuu vähän vaihtaa paikkaa, mutta... No tähän seinälle kato. Niin, siihen, se nimenomaan siihen mä suunnittelin, että... Jaha. Ei tässä näköjään ole välttämättä. Siinä on sitten kato noin vielä harjat ja noin kaikki. Tässä on kaikki vielä. Lapiot ja... Joo, täällä on ihan kaikki. Kyllä on hieno. Oh. Valurautaa kaikki. Oh. Ei ole mitään, ei ole tämmöstä mulla. Ei ole niinku minkäänlaisia oikeastaan vehkeitä tuon suhteen.